sillä vastattelu tuotanto. Kerro jotain, mitä tapahtuu? No, ilmiselvästi auto on tulessa. Sitä on vähän autettu suoraan sanottuna hakkeella ja muovilla ja bensiinillä. Kauanko pitäisi palaa? Toivomus olisi kuulemma pari tuntia. Me joudutaan ehkä lappaa sinne jonkin verran haketta lisää. Tämmönen aika saadaan. Valitettavasti makkarat jäi kuitenkin puolangalle. Mutta edes kylmä tuu ootellessa. Yes.